Tervetuloa jälleen otteluennakkoon tänne KPV-klubille. Ennakossa tänään tulevan lauantain kotiottelu KPV vastaan EIF. Haastattelussa tänään valmennuksesta Niko Kalliokoski ja pelaajista Sebastian Manström. Tervetuloa. Niko, viime sunnuntai AC Kajaani kaatui täällä Kokkolassa 3-0, niin pistä lyhyesti pelipakettiin plussat ja miinukset pelistä. No, nolla omia, kolme tehtyä. Jatkettiin semmoista viime ajan trendiä pois lukien se ohipeli tuossa Pietarsaaressa viikko sitten, mutta ehkä jos kokonaisuutena peliä miettii, niin pikkusen nihkeä alku. Oltiin vähän liian varovaisia ja hävittiin palloja siinä ja sitä kautta niin meidän hyökkäyspelaaminen ei ollut niin hyvällä mallilla, mutta sitten 1-0 siitä ensimmäisen puoleen väliin ja sitä kautta taukojohto ja sitä kautta ehkä se toinen puoli, joka oli jo huomattavasti parempaa ja muutamat pelaajat, jotka tuli nyt muutosten jälkeen pelaavaan kokoonpanoon, niin sai sitä tuntumaa ja itseluottamusta, niin nosti tasoa vielä toiselle jaksolle siitä. Ja pari hienoa maalia siihen toisen puolen alkuun ja sitä kautta sitten päästiin pelaamaan tukevassa johtoasemassa ja helpotti huomattavasti meidän urakkaa ja pystyttiin tekemään muutama vaihto ja säästelee tulevaa EIF-peli. Eli valmentajat oli tyytyväisiä? Valmentajat on aina tyytyväisiä, kun tulee 3 pistettä. Ja todellinen thriller luvassa lauantaina toi sarjakärki EIF saapuu vieraaksi. Onko tuo tammisaarilaisten sijoitus yllättänyt teidät, että pelaa tuossa ykköspaikalla? No varmaan valehtelisi, jos väittäisi, että ei yllätä. Että tiesi jo talvella, että hyvä kappi alla, että tulee olemaan vaikea vastustaja sama kelle tässä sarjassa, mutta se, että ne on pystynyt pelaamaan noin pitkään, noin kurjalaisesti ja ottaa pisteitä tasaisesti niin sekä vieraissa että kotona, niin se on ollut pieni yllätys. Ja tosiaan joukkueiden väliset pisteet on vain 2 pistettä, niin äärimmäisen tärkeä voitto olisi tuo lauantain peli. Miten tuohon lähdetään valmistautumaan? No pääpiirteet aika lailla samalla lailla kuin muihinkin otteluihin. Se on kuitenkin ottelu muiden joukossa, mutta sarjataulukon kannalta siinä on iso merkitys. Siitä 3 pistettä, jos otetaan, niin sitä kautta päästään EIF:iin ohi ja sit kaikki on omissa käsissä sen jälkeen. Tällä hetkellä eilisten tulosten jälkeen niin näyttää siltä, että omat pelit hoitamalla olet vahvoilla tässä sarjassa. Enää ei tarvitse katsella muiden pelejä, mutta 6 peliä, paljon pisteitä jaossa ja varmasti jokainen tulee joitakin pisteitä menettää, mutta pitää huoli, että me ollaan se, joka menettää niitä vähiten. Ja EIF:llä on tosiaan sarjan vähiten päästettyjä maaleja, 18 päästettyä maaleja, niin miten toi ketsuppipurkki saadaan lauantaina auki? No EIF:llä on mun mielestä yksi sarjan parhaista topparipareista kyllä, tai oli alkukaudesta, että sittenhän siitä yksi kaveri lähti pois ja siihen tuli toinen tilalle, että se on pikkusen ehkä sen jälkeen. Ei ole ollut niin tiiviskö alkukaudesta ja sitten siellä on nuo maalivahin omat jutut siellä taustalla pyörii, että ehkä se on vähän sekoittanut sitä niiden palettia, näkyy Jyväskylässäkin. Et toivottavasti löydetään lääkkeet siihen, että puorustaa kurialaisesti siinä koko EIF-joukkue ja sitten siellä on monipuolisuutta hyökkäyksessä, niin kyllä tulee olemaan iso työ meille kaataa EIF-lauantaina. Mutta siihen on vahva usko ja lääkkeet löytyy. Kyllä. Pystytkö avaamaan, tuleeko näkemään mitään kokoonpanoissa muutoksia tuohon lauantaihin? Viime lauantaihin verrattuna voi olla, että tulee. Katsotaan nyt siinä. Muutamia tälleen tuli. Äkkiseltään muuten vaikea lähteä muuttaa, mutta muutama tälli tosiaan tuli. Ja ne, jotka tuli tilalle siihen peli edetessä, niin mun mielestä hyppäsi tosi hyvin askiin. Pelasi hyvällä tasolla, että ei kaaduta kyllä siihen, vaikka olisi muutama poissaolokin, niin penkiltä löytyy korvaajia. Kyllä, kiitos Niko haastattelusta, annetaan sitten mikki Sebastian Manströmille. Sulta Sebu jälleen vahva ottelu AC Kajaania vastaan. Peli näyttää kulkevan ottelusta toiseen. No joo, tuntui ihan hyvältä nyt Kajaania vastaan. Mutta sitten taas ne ei ihan ottelusta toiseen, koska siinä oli se jaropeli, joka oli itseltä ja koko joukkueelta paljon heikompi. Kajaanin peli tuntui hyvältä ja tietenkin mä katsoin jo seuraavaa, että tuntunut hyvältä oikeastaan koko se ajan, kun tässä saanut olla mukana. Ja
Mut seuraavaksi katseet on lauantai-peli ja toivottavasti pystyis jatkaa siihen, mihin Kajaani tuli siellä. Ja pystytkö vähän avata, että sait tuossa edellisessä ottelussa pientä osumaa, niin oliko mistään vakavasta kyse vai ootko ihan täydessä pelikunnassa? No kyllä mä uskon, että ihan täydessä pelikunnassa lauantaina. Että kuuluu tähän lajiin, että noit tulee aina vähän väliin, että eiköhän lauantaina pysty ihan normaalisti olemaan mukana. Ja vastaan tulee EIF. Mitä odotat tuosta pelistä? No kova ottelu. Sarjakärki ja EIF oli ensimmäinen vastustaja, ketä vastaan mä pelasin KPV-paidassa. Ja tosi organisoitu joukkue, päästänyt vähän maaleja. Sekin kertoo jotain, että näinkin tasaisessa sarjassa niin ainoastaan hävinnyt 2 peliä koko kauden aikana. Että tulee olemaan vaikea peli meille, mutta kyllä mä niinku uskoit sillä meidän omalla tekemisellä, että kyllä me tulisi se, että voit toteta. Olet yksi joukkueen tärkeimmistä pelaajista. Miten uskot, että tuo näkyy lauantaina keskuskentälle? No, mä oon sanonut monesti aikaisemmin, niin mä koetan antaa se oma panokseni joukkueelle ja tälle seuralle. Ja se on oikeastaan ainut, mitä mä pystyn tässä tekemään. Koeta pelata niin hyvin kuin mahdollista. Ja vielä loppuun, sanot terveiset faneille. Miksi kannattaa just lauantaina tulla kahtoon peliä? No viimeksi taisin sanoa ne HIFK-pelit, että varmaan sarjan paras joukkue tulee vastaan, mutta nyt varmaan laitetaan vielä astet kovemmaksi, että EIF kumminkin tuossa piikki paikalla ja nyt oikeasti ei ole hirveästi pelejä enää jäljellä, että nyt aletaan oikeasti katsoa, että kuka tämä sarja oikeasti haluaa voittaa. Että toivottavasti tulisi kokkolainen yleisö paikalle, että Kaikki kannustus niin on ihan tervetullut. Eli niin sanotusti ylös, ulos ja keskuskentälle. No keskuskentälle. Hyvä, kiitos haastattelusta ja nähdään lauantaina. Kiitos.